pudotuspelit on tullut selväksi. Jatkoon meni, ei tällä kertaa, Tre Kruunori. Mutta Tre Kruunorin maalissa ehdoton oma SM-liigan maalivahti suosikkini Mika Lehto. Tänään ei tarttunut niin kuin silloin liiga-aikoina. Mitkä tunnelmat? Loistavat tunnelmat. En tarttuko silloin liigavuosinakaan, mutta aika ruukia ollaan näissä mittelöissä. Alkusarjaa lohkossa pari parempaa joukkuetta ja yksi taisi luovuttaa. Me ei luovutettu missään vaiheessa. Otettiin kunnolla käkeen tässä ratkaisevassa Huvilaakin vastaan. Ja Mökkitie ja Huvila menee tuonne yksi tästä lohkosta eteenpäin. Ja paremmat sitten matsaa tuossa iltapäivällä. Joka tapauksessa 3:30 aikaa finaalissa. Ja tästä eteenpäin. Nämä on hienoja tapahtumia. Ja jos kutsu käy meikäläiselle ensi kesänäkin. Ja tämä turnea järjestetään varsinkin täällä Tahkolla, niin pääsee noin etelämiehekin tänne vähän Savon suuntaan mitteleen. Että aika rehtiä ja reilua peliä on joukkuepelua, mitä on seurannut. Ja eikä se helpolta näytä noilla kenttäpelaajilla. Ei se ole helppoa meikäläiselläkään, mutta ei näytä olla helppoa tuossa kentälläkään. Se on vähän erilaista stop and go-peliä kuin luistimilla ja kiekolla. Tässä on palloja tossut ja lonkan koukistajat on kovilla. Että aika hyvin on porukka ottanut janojuomaa tuossa pari päivää, että jaksaa. Ja joku jää vielä tänne huomiseen ja ehkä ensi viikossa joku lähtee sitten pikkuhiljaa pohjoista tai etelään kohdalla. Loistava tapahtuma. Kiitos. Tähän on 12-13 vuotta jo kierretty. Ensi vuonna sä kierrät mukana. Tahkolla meillä oli yömeiningissä Krista Siikki. Kävitkö katsomassa? Kyllä, siinä kaiken näköistä tehtiin. Ja harmi, kun Krista ei ehtinyt jäämään jatkoille. Mutta loistava lava esiintyjä. Ja siellä oli enemmän kuin yksi ja kaksi porukkaa ottamassa niitä selfieitä ja muuta vastaavia videoita. Että Kimmo kyllä hyvin ottaa yleisö haltuun. Musiikkikentä ei sano mulle mitään, mutta meikäläisillä on monta muutakin asiaa, mikä ei sano meikäläisille yhtään mitään. Joutuu soittamaan Lehterälle ja muille hepuille siitä, että mitä maailmassa muuten niin kuin menee. Mutta hienoa, olin nähnyt livenä ja pelikaverit sanoivat, että ei tunnistanut yhtään biisiä. Että kun mulla on pikkusen yleistietämystä, kuitenkin konkari on, että oli ihan seuraviisuissa, että kyllä siinä ainakin yksi tuttu biisi oli, vaikka siinä jotain Sinkku Ananastakin soiteltiin jossain vaiheessa, mutta voisi sanoa loppuun, että aika ananas muija, jos sanoisi tällään niin kuin Matti Nykäsmäisesti, että ei sen kummallisempaa. Mä veikkaan, että tämä porukka olisi uponnut kyllä Nykäsenkin lähtemättömät olisi varmasti tähän uponnut ja totta kai tämmöiset tapahtumat, kun täällä Tahkolla on kaiken näköistä mahdollista tehdä, niin mä uskon, että jatkossa niin väki löytää tänne muukin väki kuin tämä street hockey väki, eli täällä voi niinku, ei ole pelkästään talvipaikka, tää on loistava kesäpaikka. Selvä, sehän tiedetään, että millaista musasta papparamiehet tykkää, eikö se ole Pate? No joo, kyllähän Pate on ollut kaiken näköisissä tapahtumissa kunniavieraana. 2003 tietysti, kun Tappara on viimeksi voittanut mestaruuden ja itsekin ollut siinä mukana, eli kyllähän kun on Tampereella on ollut jo itse 15 vuotta ja saa olla noinkin legendaarissa seurassa kuin Tappara, joka 1955 perustettiin ja täyttää 60 tänä vuonna, niin on edelleen organisaation palveluksissa, niin kyllä niin Pate kuin muut vastaavat, että taitaa tulla syksyllä ulos TV:stä semmoinen sarjakin, että kannattaa pitää simmut auki, missä oli vähän Tapparaa mukana ja Patea ja muuta vastaavaa, kun pyörähtää syksyn TV-ohjelmat käyntiin, ei siitä se enempää, mutta että kyllä. Tampereella on moneen lähtöön ihan yhtä lailla niin kovia pelimiehiä kuin julkisiakin kuin siellä pääkaupunkiseudulla. Sä olit Tampereen turnausta katsomassa yleisen puolella. Mitä sanot, Tahko vai Tampere, kumpaa lähdet ensi vuonna? No vain ainoastaan pois Tampereelta aina nämä kotiolot voittaa. Siis kaikkihan tietää, että kotiohan täältä joskus lähdetään, mutta että kyllähän kotoa pitää lähteä pois. Se on ihan sama, lähdetäänkö sitten Helsinkiin vai Tahkolle vai Rovaniemelle, mutta kotoa pois. Ja se, mitä Tampereella tuli seurattua, niin tietysti varmaan eniten joukkueita näistä turnauksista ne oli Tampereella ja tekee osittain tietysti haasteellisen, mutta että olihan siellä kuitenkin aika uskaliasta porukkaa. Se satasivuinen lehdykkä siinä NHL-sopimuksessa ja siellä kuitenkin taisi Parkkovikin ainakin rankkareita käydä vetämässä, jos ei pelannut jopa muutamaa peliä siinä. Että aika rohkeita kavereita, että meikäläisille ei ole mitään väliä. Että mä pysyn pelivuodet ehjänä, niin mä voin rikkoa paikkamista näissä peleissä. Kiitos sulle ja vedä vielä nopeasti tähän. Sä oot kaikki jengit kolunut läpi tarkkaan ja katsonut pelaajat. Kuka vie Tahkoturnaukset? No kyllä mä veikkaan. Ihan kaikkea en ole nähnyt, mutta kyllä mitä on nähnyt parin kolmen lohkon pelejä, niin mun suosikki on tietysti tämä
Kuvila, joka voitti meidän pelaa aika fiksusti ja sitten tietysti vuorella Veikot. En tiedä millä tavalla liittyy rullakiekkoporukkaan, kuinka paljon on sitä porukkaa siinä. Ja kaikki tiimit on tietysti hyviä, mutta kaksi vaan voi olla finaalissa ja yksi voittaa. Mutta ne on tietysti mun suosikin, niitä mä oon tuossa seurannut. Mutta aina tervetuloa joku musta hevonen sieltä finaaliin jommankumman vastustajaksi. Siitä kannu kotiin ja ei muuta kuin pari viikon päästä Helsinkiin. Sanoit Helsinkiin katsoa finaaleja ja lähdet risteilylle sitten muiden mukaan, eikö näin? Kyllä mulla menisi kalenteri uusiksi, jos Treguunori olisi mennyt tästä finaaliin ja voittoon, niin meikäläinen olisi ollut totta kai siellä, mutta nyt on kalenterissa vähän muuta. Kiitos sulle, jatketaan.